Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Missä ollaan? Pölinää saunassa, siellähän me ollaan. Nimittäin minä tein sen monenko vuoden jälkeen. Olisiko 2 vai 3kin jopa, täytyy tarkistaa jossain vaiheessa, mutta tosiaan minä otin saunavuoron. Ja tämä maksaa. Minähän lopetin tässä samassa saunassa. Tosin muutoksiakin on tapahtunut ilmeisesti vuosien aikana, mutta täällä minä olen. Minä otin saunan, maksan siitä, vaikka siis silloin sanoin, että tämä on ötökkäsauna ja ötökkäsaunasta minä en maksa 10 € kuukaudessa. No, täällä on kyllä muutama sokeritoukko nähty, mutta nämä on märkätiloja, tai ei märkätiloja, mutta kosteita tiloja täällä talon kellari- tai maakerroksessa, ja niitä nyt vaan sattuu olemaan. Tästä viisauduttuani niin päätin ottaa saunavuoron. Ja näin teki muuten myös mun äitini. Eli tää sauna saattaa näissä videoissa joskus muuttua jälleen kerran. Mutta jälleen on 2 saunaa käytettävissä ja meno jatkuu. Teitä varmaan kiinnostaa, ainakin joitakin, saattaa kiinnostaa se. Mitä minulle kuuluu? Jotenka pidetään tämä pörinää saunassa lähinnä tämmöisenä henkilökohtaisena. Mitä on kaikkea on käynyt ja tapahtunut? Ja lähdetään siitä, että te tiedätte hyvin pitkälle, että kuka minä olen. Jotenka tämä on teille, vanhoille tilaajille, jotka olette jaksaneet seuraa nämä kaikki nämä vuodet. Minun pörinää saunassa videoita ja sitäkin ennen olemia vlogeja ja muita lässytysvideoita, jossa mä itsessäni puhun. No, jatketaan siitä. Nyt on joulukuu 2023. Päivästä en ole ihan varma. Taitaa olla 10. tai 9. päivä. Niilos 2 jatkaa vieläkin. Hukki on iloinen videoita siellä joka päivä. Niitä on aina kiva katsoa. Mutta joo, mennään takas minuun. Mitä on käynyt? Mä olen vieläkin kunnalla töissä tai koululla. Teen niitä samoja hommia. Ja todella kiireinen on ollut 2 vuotta putkeen. Eli koko ajan on tullut semmoisia muutoksia järjestelmiin. Että ja koko ajan tullut laitteita lisää, joita pitää sitten huoltaa ja ylläpitää. Ja aina kun järjestelmiin tulee jotain uutta, niin siinä on sitten se 200 laitteen päälle niin asettaminen kuntoon. Ja mä olen todella paljon jäljessä tälläkin hetkellä. Mutta siitä siikseen, mitä muuta on tapahtunut, asun vieläkin täällä Jokioisilla, mahtava paikka. Mutta joo, saunassa tosiaan ollaan ja saunassa nautitaan samalla tavalla kuin ennenkin. Mutta mistä mä voisin oikeastaan aloittaa mun muutokseni 2 vuotta sitten? Eli no joo, mun elämäni on täynnä töitä. Töitä. Ja nyt ollaan jännässä paikassa näin vuoden loputtua. Muuta meinaa on työsopimus päättyy joulukuun viimeinen päivä. Se on sunnuntai, muistaakseni. Eikä ole. Onko? Mutta joka tapauksessa viimeinen päivä, joulukuuta loppuu, 31.12.2023 loppuu työsopimus. Ja tarkoitus on tietenkin jatkaa ja jatkankin. Mutta mun kirjaimellinen työsopimus muuttuu nyt sitten niin kuin tuonne Jokioisen kunnan ylläpitämään talousyksikköön, jos se nyt kuulostaa tarpeeksi idioottimaiselta. Mä lähden pois kouluilta. Mä olen koululla edelleen töissä ja kaikki jatkuu normaalisti, mutta tavallaan se, mistä mun palkka niin kuin lopullisesti tulee, niin se muuttuu. Eli se menee kunnan sisälle. Vihdoinkin. Kyllä siinä jonkun aikaa kesti. Sitten mä olen valmistumassa tietotekniikka jotain, koska mä oon ollut nytten koko tämän ajan, niin mä olen ollut koulutuksessa oppisopimuksella 3 vuotta suunnilleen. Niin 2021 aloitin jo. Niin
syyskuussa. Niin, se on nyt loppusuoralla. Sen pitäisi olla jo valmis tiedän, mutta kun työt vie oikeasti niin paljon aikaa, että mulla ei ollut mielenkiintoa ja kiinnostusta millään lailla tähän niin kuin kouluaspektiin tai opiskeluaspektiin. Se tuli vähän niin kuin sillai puskista mullekin, kun tämä työsopimus tehtiin, että nyt mun täytyisi tehdä näin. Ja sitten on ollut puhetta siitä, että tämä mun uusi työsopimus, kun mä menen sinne kunnalle, niin perustuisi siihen, että mulla on sitten se koulutus siellä alla. No, kaikki meni todella hyvin, paitsi viime viikolla tapahtui ilkeitä asioita. Kuten varmaan taidattekin tietää sen, niin mulla on ollut ongelmia aina, niin kuin iho-ongelmia. Eli talvisin mulla jalkapohjat ja kädet, sormet, niin kuivuu tosi pahasti. Ja nyt on käynyt näin, että mä oon tehnyt niitä urheilusuorituksia kyllä, että mulla on niinku urheilusta kiinni, unohdin sen sanoa kokonaan. Eli mä oon kaikki muut aineet tehnyt, mutta urheilut on vielä niinku tämä niinku liikuntapuoli on. Eli mun pitäisi 16 tuntia tehdä erilaisia urheilulajeja tai niinku liikkua periaatteessa. No okei, mä oon tehnyt paljon kävelyitä. Sitten on puhuttu tästä luistelusta ynnä muusta, mutta sitten tapahtui niin, että mulla tosiaan kuivus jalkapohja niin kovasti ja pahasti, että siihen tuli niinku kunnollinen haava sinne jalkapohjan keskelle, oikean jalan jalkapohjan keskelle. Ja sitä on nyt hoidettu ja sen mä sanon, että tällä ei lähdetä tekemään niin suoritusta. Että kyllähän mä täällä nyt kävelen tuolla, mutta en mä pysty tekemään niin töitä, tavallaan töitä sen eteen. Niin se on nyt se pieni ongelma. Mut muuten kyllä on niinku paperit kasassa, paitsi se liikuntasuorituspuoli. Se on kesken. Ja sitten, mitäs muuta? No tossa toi oikeastaan pähkinänkuoressa on, koska mä sanon, mulla on siellä työtä ollut niin paljon, että niinku mulla ei oikein mitään muuta ollut. Naapuriin muuttui mulla mun eno, eli mun äidin veli. Se asuu siinä naapurissa. Ja sitten muutti Helsingistä. Niin se on ollut ihan kiva piristys tässä näin, niin kun, että on tuossa lähellä semmoinen frendi. Ja sitten pahoista asioista, mitä on tapahtunut, niin nyt tässä parin päivän sisällä niin mun setä, eli mun isäni veli, niin kuoli sitten. Ja tämmöisiä juttuja on niin kun, tässä ollut nyt päällimmäisenä. Mut se, mikä on tässä niin kuin ehkä positiivisinta, niin on se, että mun on taas saunavuoro, niin pääsen saunaan. Sitten on tietenkin se, että niin kuin työpaikka on säilynyt ja asioita on pystytty hoitamaan ja mä eteenpäin hyvinkin paljon. Tietokone päivitettiin. Siitä mä taisin tehdä video. Teinhän mä videon siitä. Mä ostin heti sen yhden sukupolven vanhemman Intelin i9, kun mun piti se Threadripper ostaa, mutta se ei ollut vielä silloin se sukupolvi Threadrippereistä, niin ei ollut vielä valmis, koska se ei sitä DDR5 tukenut muun muassa ja PCIe5 ja muita. Mutta nyt mulla on semmoinen alusta, mitä pystyy päivittämään vuosiksi eteenpäin. Mitäs muuta? Blogi on jäänyt tosi pari päivittämättä samasta syystä kuin tämä videointi. Paljonhan mulla on niin kuin ideoita tuolla, mitkä on jäänyt kuvaamatta, just nämä nykyiset, miten YouTube kohtelee katsojiaan ja sisällöntuottajia ja mitä on tapahtunut LPRY:lle, siitä mun pitää tehdä ihan erillinen video. Ja kaikki siis on vaikka mitä, mutta tämä on nyt tämmöisessä lyhykäisyydessä ja mä en tee tästä hirveän paljon pidempään, mä muuten kuvaan tällä Osmo Actionilla. Täällä saunassa. Täällä on tosi lämmintä. Ja sen takia tässä on 30 freimiä vaan, koska onhan se älytöntä 60 freimiä kuvata täällä niin kuin suhteellisen hämärässä. Tosin nyt kun tää on päivitetty, täällä on tullut uudet seinät ja todella kirkkaat valot tänne näin. Ja ikävä kyllä se teline tosta noin, se juomateline, niin se on häipynyt tosta seinältä. Täällä on nyt vaan nämä kirkkaat valot, mutta se on parempi tietenkin meidän videoille, että me saadaan nyt tehtyä sitten tätä pyrinään saunassa sarjaa vähän kivemmissä väreissä. En mä tiedä. Niin, mun saunavuoro on niinkin myöhään kuin 11 illalla tai yöllä.
pitäisi loppua 12, mutta mä en ole ihan varma siitä, että paljon kello on. Mä oon täällä kahden tämänlaisen verran jo istunut ja meinaan istua vähän pidempäänkin. Kuten te tiedätte, niin mä otan kyllä kaiken irti siitä, että saa viimeisen vuoron. Mut hei, edetään tää nyt tähän näin. Antakaa ideoita alas, mistä me ruvetaan pölöttää seuraavissa videoissa. Mulla on niitä itseltäkin jo, mutta mä en tiedä, että olisiko ne vähän liian vanhentuneita, kaikki on käynyt ne jo läpi. Mutta ehkä te haluatte kuulla niistä munkin henkilökohtaiset mielipiteet noista tietotekniikkamaailman muutoksista ja oudoista jutuista, niin mä teen niistäkin video, mä saatan tehdä niin! Mitä mä olen viimeiset 1,5 vuotta tehnyt tuolla mun kotona, niin mullahan ei ole enää makuuhuonetta, mulla on siellä studio. Ja siitä tulee kanssa sitten ihan oma videonsa. Eli niin kun mä todellakin haluan vielä panostaa näihin videoihin ja sisältöön ja näin poispäin. Et mä en ole kyllä poistunut, vaikka mä ikään kuin olin poistunut, mutta joo. Hommat jatkuu. Toivotaan, että parempana. Vuosi on vaihtumassa, niin voisiko antaa jo nyt ennen jouluakin niin semmoisen uuden vuoden lupauksen, että videoita on tulossa ja mielenkiintoista matskua. Täältä. Tähän.